Tämä tapahtui jälkeen kaikki baarin puolelle juomaan. Juomaan hanaa tokaakista. Punainen visio, ne tulee tota noin sairaalaan edessä tällä hetkellä. Heti uukkarin tossa ja... Kekee korppia jaasta. Onks niinkö mitään tietoa, mitä onko näitäkin jotakin porukkaa tota noin aika henkilöt? Kääntyykö tästä vasemman? Siellä meni. 5295. Mulla. Kuulee 5-2. Joo, tota, pääsikö tänne heräämön? Heräämön tänne sairaalaan. Olis meidän potilas heräilemässä pikkuhiljaa. Ihan justiin, hetki pieni. Päivää, saisinko pyytää takaisin tuonne ajoneuvo? Aijaa. Aha, totta, sinä. Totta kai. Joo, minähän menen. No pitää pappa. Ketäs siellä on kyydissä? On. Kuinka ne? Ei, kun katson, että ketään siellä on kyytissä, kun me haemme etsitä kulutettuja henkilöitä. Jaa, Kimmo sä vain tuossa. Kimmo. Joo. Eija, moi. Tota. Eli avisoitaan uusimmankin. Voisin ihan varmuuden vuoksi ottaa tarkastuksen. Katon teiltä hyvä henkkarit, teitä on niin monta, että laitan teidät vähäksi aikaa käsirautoloihin. Saako kuljettaja ensimmäisenä ulos autosta? Käsiraut, herra Jumala, etkä sä... No omaan työturvallisuuteni vuoksi, koska tässä etittää kyseisellä ajoneuvolla olevia aseita. Mie en tiedä, onko teillä niitä pyssyjä mukana, niin... Ei meillä mitään on, miksi pyssyä kannattaisi mukaan? No, tulehan ulos autosta ja näytä se kortti. No. Onko ammuskeltu? No ei kyllä oo. Onko sä varma? Sä näet tuossa tekilalla justiin. Niin näin, mulla oli toinen keikka keski. Joo. Siinä oli justiinsa yksi kaveri, niin oli vähän heikossa hapeessa just sen takia. Mä ei olla koskaan ammuttu ketään. Ettekö? Ei ikinä. Taas tuli valhe siltä. Ei olla. Joo. Pitäisköhän ottaa ne... Pari peuraa silloin ammuin, kun oli mitään se skortti. Niin kuin oli. Miksi sitä ei ole ennen? No en minä jaksa, minä annan sen vanhentua. No niinpä justi se joo. Joo. Tuleeko se takapenkkiläinenkin näyttämään ja etupenkkiläinen niitä henkkareita tähän? Joo. Kumpi eka vai molemmat? No vaikka takapenkkiläinen tai vaikka molemmat. Et sinä vielä minnekään karkkaa, en anna sulle lupaa vielä mennä. Oho. Mitä? Ihan ole sieltä. Ja mulla on sitä paitsi sun ajokortissa vielä. Kiitos. Siis mitä helvettiä? Mikä nyt on? Joo. Sitten takapenkkiläinen. Otahan. Kiitos. En ole etsintä kuljettu henkilö. Vai olenko sittenkin? Niin, oletko sittenkin? Laitettais sulle varmuuden vuoksi on käsiraudat. Mitä? Mitä minä mukaan olen kaikki tehnyt? Kaikki pysyy paikallaan nyt. Kuka ei liiku. Jai. No niin, sinä seuraavana. Käydä selkä tänne päin välittömästi. Sinä vähän etemmäs siitä. Etemmäs. Kimmo, ota poliisille viesti välittömästi. Tää nyt ottaa väärinkäyttöön. Kimmo, ota poliisille viesti. Laita poliisille viesti välittömästi. Et liiku mihinkään. Mitä sinä teet? Mitä helvettiä?
Jumala. Onko sulla taskussa mitään laittomia esineitä aineita? Ei, siellä on mitään. Ei. Tää on väärinkäyttö. Minä katon. Kato pois. Hei, paikka siinä. Mitä sä tekee nyt? Sullahan on täällä vaikka mitään laittomuuksia. No mitäs laittomuuksia no, siellä on? Kerro mullekin. Sä tutkii. Tuomio otan mukaan. No niin, ja te tuutte tänne. Mummo tänne, mummo tänne. Ja auttoon. Auttoon. Molemmat auttoon. Autoon. Siis... Mummo auttoon, tai saat sähkö. Joo, täällä minä. Kimmo, ota poliisille viesti. Tää on jotain, ota poliisille viestiä. Siitä Pasi kyytiin. Perkelettä. No, eti poliisi. Tää jotta. Siis mitä vittu on, pappa? Selvitellä asia. Mikä asia? Onko tämä nyt, että meillä oikeesti on hakuja, vaan nyt joku sanoo kumaa? Tää me haluttiin. Täällä virkaenkelo purhayritys ja törkeä ryöstöyrityskään. En oo sitä ihan varmasti ryöstöyritys. Se oli vähän epäselvä tilanne, kun mä luultiin siihen, että siinä ei ollu oikein Juutaanko jaata pappa, rauhoitut. Nyt pappa, ihan rauhassa meillä on turvapöitä, niin voitko olla vittu kaahaamatta. Mennään pakeneen, missä ollaan sille murhayrityksessä. Ensihoitaja justiinsa ilmoitti, että meidän eteläaseman pihalle ammutti joku. Vähän puolta. Pappa, puhu meille. Mitä sinä meidät tehdä? Mikä tämä juttu on? Keskustelemme. No, olet soittanut. Kyllä, että voidaan ihan niinku tulla keskustelua, että keskustelua vaan on, mutta tämä on vähän pelottavaa meille. Minkä takia se meni isemmin poika mennä ampumaan? Pasi, se sut ottaa. Se oli... No, ihan vitu, no niin, nyt puhutaan ihan suoraan. Sinun poika oli ihan taas kusipää. No kyllä minä sen tiiä, mutta pitikö se tappaa? Niin, piti. Kyllä vittu piti. Minkähän tähän? Sen tähän, että se enää tapa yhtään meidän ystäviä ja läheistä. Joo, ai niin, kenes se sitten on tappanut? Tiedätkö sinä, että se on kaikki tappanut? Tappanut Hannu Mähöseen, Jaakko Mähöseen, Elisan. Minkä takia se on... 38 pappa kuulolla, radiossa. Minkä takia se olisi halunnut tappaa oma poikaystävänsä? En tiedä, niin se täpi. Eihän itse ei tappanut, koska Riku Virtanen tappoi, mutta se oli sen jälkeen tavalla mukaan. Sairaala ohi kauheeta vauhtia. Jälkeen hän sitten rupesi suojelemaan Rikua. Hannu ja Jaakko murhaajaa. Silloin ne tekevät on tekijä. Joo. Ei. Niin sen takia, että enää yhtäkään vitun läheistä ystävää tai rakasta ihmistä ei vie se satan kusipää. Täällä sairaalle tuli Kimmo ilmoittamaan, että pappa Kiimalainen on ottanut justiinsa Eijän ja Pasin keskimaasta tekilalta ottanut Pasin ja Eijän kyytihinsä. Aseella uhata ilmeisesti. Tänne päin. Anteeksi mitä? Anteeksi, toistatko? Pappa Kiimalainen on kuulemma tekilän lähettyviltä ottanut jonkun Eijän ja Pasin aseella uhaten kyytiinsä virkavarustus päälle. Pyrkki revolverilla jo heten tänne. Ja seriffin revolverillä. Mitä helvetta? 04 voi nostaa kopteri. Sä ja on kuulemma Kimmolta ja näiltä varastanut myöskin samalla puhelimet ja... Pyrkki revolverilla otettavia tänne. Oliko jotain muuta radiota? Kaksiska soittelee. Tätä on mennyt satana peleiksi. Tämä on nyt sullekin puhuin. Ruvetahan se levittää tätä pappakoon rokue. Oho, se just se käsit. Kaksi metriä minun kenttä suunta tuonne ja polville. Sama homma, rintamasuunta tuonne ja polville. Polville, mitä se rauhoita nyt helvetti? Kenttäjohto 04. Kenttäjohto kuulee. Nostanko kopteri? Anna no niin, mene. Kopteri nousee läntiseen asemalta. Saatana teidän kanssa, vittu, minkä te mun menitte tekemään. Tiedätkö mummo mitä? Vaan yksi asia estää minua tappamasta sinua ja se ei todellakaan minun virkamerkki. Näköjään, on niin. Sinulle löytyy kyllä tappaja myöhemmin.
Sinä tulet katumaan tätä sun vittu loppuelämässä sitten. Ai vittu. Katottaa, että te ette ihan heti juokse perjään perkele. Älä, pappa, ei. Ai. Siä saat yhden eekkärä. Ei, perkele. Muistakaa, että perästä kuuluu. Mikä ei ole? Saatanan kyrpät. Saatanan luuseri, vittu virkamerkin voi mun tulle. Heippa, ja hyvästi. Karakaral se aikaisemmin oli liikenteessä. Ei kun niin karakara. Lopeta. Ei. Pappa perkele. Onko se 38 vastannut mitään kenenkään puhelin? Minä koitan soitella, ei vastaa. Siis hän... Hän on nyt ilmeisesti siis... Meidän seriffini on seonnut. Seriffi 38 on ottanut kaksi henkilöä aseella luetun autossa kyytiin sammuttunut räkkäriä ja lähtenyt viemään heitä johon. Kyllä juuri. Eteläasemalla jotkut kaverit tuli kertomaan myöskin, että Tequilalla on tämä pappa seonnut aivan totaalisesti höpötellyt jotain aivan omia. Aivan. Mitä sä höpöttänyt? Pieni. Joo, tää syke. 100. On kuulemma puhunut, että hän aikoo tappaa poliiseja. Nyt lähtee poliisit. Mitä? Joo, kuulemma. Siis mitä sanoo? Että aikoo ampua poliisit. Suosittelen sit muistuttaa, että sillä on päässyt tähän radiotaajuudelle, että kyllä on meidän liikkeestä hyvin tietoinen. Oi vittu. Ja haluu pitää jännistä. Pappa on vähän sekas. Thank you.
Terve. Terve. Yllätytkö? Se on mie. Kyllä mulla on äänestä pieni hetki, niin sanotusti epäilty. Vähän vaikea sanoa puhelimen läpi, että kuka perkelee soi. Mulla on vähän tilanne päällä. Mitä sä oot mennyt tekemään? No, otin Pasi ja Eijan kiinni työtehtävissä ja kurmutin niitä, kun ne tappoi Allu. Nyt mulla on saatana perässä koko yhteiskuntajärjestelmä. Ja mie en tiedä yhtä, mitä vittua mie tee. No. Niin. Miten tää suunnitteluosuus nyt onnistui tässä nyt, tota niin sanotusti kidnappaamisessa? No ei, sehän onnistui ihan helvetin hyvin, annettu, että tää oli yks silminnäkijä vähän liikkasin. Se oli joku Kimmo. Millä lailla. Niin, mie vaan mietin, että kun mulla ei hirveesti näitä luotettavia ihmisiä oo kuin ihan muutamat. Sinä, virkavallasta yks, ja sitten tuo MC-porukka nyt jollain tappaa. Niin, no mut mä veikkaan, että se nyt on kuitenkin se, että tota, niin et sä ainakaan siihen virkavallan puoleen pystynyt oikein. No en oikein, tai no ehkä tähän kaveri pystyisi, koska mie pystyisi sen kärräyttämään niin monesta muusta, mitä se on tehnyt. Se ei oo ihan semmonen puhtonen konstaapeli nimittäin. Niinku et oo sinä enää... No en oo minäkään enää, juu. Niin pitäis nyt vähän miettiä, että mitä helvettiä mie tee, että mistä... Emme voi omaa auttaa ottaa tallista, kun kaikki saatana sen tuntaa. No ei sitä kyllä oikeastaan tunnista yhtään kukkaa, mutta... Mitä vittu, ei tarvii jotain suojelua tai jotain. Suojelua? Niin, piilopaikka ja muuta. Mie ajattelin, että myös noita sitä kysynyt, mutta kun ei sillä oo ketään kotona. Ei niitä sen jälkeen, kun sun poikas poistui tästä maailmasta, sen jälkeen näkynyt 2 vai 3 kertaa jopa minun nimi edessä. Oo, oh, niitä kyllä ne on ollut maanvaivaksi astikin, kun ainakin minun silmissä. No niin, no, mutta se, että kun ei niillä pitää asiaa kaupalle, kun ne hankkii kaikki itse, niin... Niin joo, niin. Siinä niin. On se vissi ero, ja sinä joudut niin sanotusti kaitsemaan näitä pirulaisia. Niin. Niin me ei mietin, että mitähän helvettiin mie ruppeen tässä nyt oikein tuussaamaan. Vittu, mie en tiedä mihin mie mein, missä mie oo. No sanotaanko näin, että sä oot yhtä turvassa kuin tota niin kyykärmys tota, tuolla tota, murhaispesässä. No justi sä meinas arvasin, että sanot noin. Niin. Se on vähän vaikea. Kun se nyt oli oikeastaan ainut, kuka ei, kenet mie tunne ja kuka, kenet mie virkavalta aikoinaan silloin kun yhdessä oltiin siellä, niin tunne ja tiiä ja muuta, niin se oli oikeastaan ainut, kuka ei enää oo sillä puolella. No Mörkö on toinen, mutta en mie sitä nähnyt kuulu, eikä se, mie tiedä miten se minusta tykkää. En mä tiedä miten se susta tykkää, mutta se, että sä et oo siihen aika yleensä hereillä siinä vaiheessa, että kyllä ollut nukkumassa. Niin, sepä se. Eli sä luultavasti tarvisit kortteri niinku semmoset joo, päälle. Joo. Niin jonkun semmosen kaupan takaa huoneen tai jonkun tämmösen. No itse asiassa kun tässä nyt ollaan, niin mulla on tässä kyllä yksi ylimääräinen kämppä niin sanotusti. No kun en mie oikein uskalla vittu ottaa nyt vielä mitään asuntoa varsinaisesti. Ei kato kun ota, mä annan sulle avaimet, sä voit nukkua siellä yössä, ettei sun tarvi kadulla pelätä sitten niin sanotusti sitä, että joku tulee niskasta. No sekin olisi tietysti hyvää, joo. Ja sitten toisaalta sitten, kun mä pystyn antamaan tuolla yksi semmonen pikku räppänä auto kyllä sinänsä, että tota, mikä pystyy antaa lainaa, niin sä pystyt laittamaan sen kato tuohon talliin, niin jos sä pistät kato yleisöön, niin eihän sä saa sitä siellä. No ei kyllä sua, se on kyllä totta. Se enemmän myös sitä autoa vailla enempi semmoista. Onko sulla jotain speksejä, mitä sä haluat? No ei, jokuhan on 4 rengasta ja liikkuu ettei ja taakse. Haettaanko semmonen lista vai onko jotain muuta? No ei, se on ihan yks mikkeli minkä tyyppinen se on. Ja sitten jos me voi vähän tota, jos sinua ei haittaa, niin me voi vaikka satana esittää teidän myyjä tai jotain muuta istu siellä kaupalla tai jotain muuta. Se, tai... siinä vaiheessa kusahtaa kyllä kaikki. Aija, no perkele. Vittu kun mie en nyt tiiä, vittu kun noitakka ei oo tulla nyt yhtään. No, mie pystyn liikkumaan yhtään minnekään, jos mie varastan auton, niin sitten saatana se pyssytetään kuitenkin heti. Niin on, mut
se et sinänsä katso sille, mä ajattelin, että jos mä nyt tänne sulle... Niin joku auto olisi kyllä hyvä. Me hyppään takapenkille. Juu. Johtajan paikalla. Joo, kyllä. Kiitos. Eikä vaikka maalaisen jollain muulla värilläkin, että jos tarvii tehdä. Joo, selvä. Kiitos. Se on suhteellisen niin sanotusti edukasta tohon auto. Joo, kiitoksia. Sisälle. Äkkiä. Virkavalta on joutunut ohi justissa. Joo. Ei vittu, tossa on poliisi. Tiloilla. Äkkiä jonnekin, missä ei oo ikkunoita. Joo, otappa maski pois. No vittu, ei ikkuna ees ainakaan, tulee vaikka tähän vittu porttikongiin tai mikä tää nyt on. Tulkaapa tiloille äkkiä. Ylläri. Käs sun nimi. No Voitto Kiimalainen. Okei, okay. Mitä sä täällä haluat? No, ei tarvisi vähän suojellua. Suojelua? Niin. Odotetaanpa noita muuta. Odotellaan vaan. Mut ei silleen, että poliisia tulee. Mä katon sen taskut aluksi. Joo, katon vaan. Tulkaa sisälle. Mulla on tässä joku vittu... Tää halus sisälle äkkiä ja... Ku... Voitto Kiimalainen kuulemma nimi on. Mä en tiiä. Laittakaa... Joo. Oi. Terve. Tulee muita. No ketäs nää nyt on? No. MC Pohjo. Mikä? Pohjonen moottoripyörä. Kerropa mitä sä haluat siitä. Me haluun suojellu rahaa vasta. Suojella rahaa vasta? Kyllä. Miks sä suojelu haluat? Virkavalta ehtii minnu. Miks ne sua ehtii? No, tiedätte varmaan Kiimalaisen Allun. Kyllä. Mie on se iskä. Joo. Joo, mie oli seriffissä töissä. Joo. Mie otin sen tappajan, ne tappajat kiinni ja mie annoin niille runtua ja nyt virkavalta ehtii minua sitten niinku kissojen ja koirien ja hevosten ja kaikkien kanssa. Joo, oota. Annetaanpa tälle stille, ettei saa mennä puhuttaa vittu vaikka kansalla. Siitä, että onko se vielä... No, minulla on. Hei. Älä joo. Oota. Suojelua. Suojelua. Ja minä maksan siitä. Mie en halua virkavallalle kiinni. Joo. Mie haluan sitten... maksat siitä. Kyllä me varmaan sille joku hinta keksitte. Siis... No sehän riippuu ihan minkälaista summista puhutaan. No, ihan vittu yks mikkeli, saatana, mie vaan haluun vittu virkavallalle jäädä kiinni, vittu. Te ymmärrätte se, että me on entinen seriffi, vittu, ja ne ehtii minun ihan vituusti nyt. Okay. Mie nimittäin annuille, ja mie en tiedä miten hyviä kavereita te ootte Pasi ja Eijan kanssa nytten, niin mie toivon, että nyt ei mennyt tullu helvetin iso huti, että te ootte jotain parata ystäviä. Ai sä oot, okei. Okay. Joo joo. Oot. Mistä siis? Sanoit, että oli ottanut ne vitu
Eli... Okei. Okay. Okei. Okay. Olis käydä vähän juttuilemassa tossa, niin tullaan kohta tähän takaisin. No. Katon. Me... No, veli vähän.